kroonisesta kivusta liittyen hypermobiliteettisyndroomaan ja EDS:ään. Ja siinä mielessä sinne neuroepätyypillisyyteen, että noin puolet neuroepätyypillisistä on hypermobiileja, eli sielläkin porukassa varmasti on niitä, kenellä on hypermobiliteettisyndrooma tai EDS. Eli siis näihin kuuluu usein se krooninen kipu. Krooninen kipu on sellainen, mikä on ollut yli 3 kuukautta ja se voi olla useammassa nivelessä. Sen ei välttämättä tarvitse olla samaan aikaan kaikissa nivelissä, mutta sitä on sitä kipua useissa nivelissä. Esimerkiksi niskassa ja polvissa ja selässä, sormissa, ranteissa. Eli siellä on useammassa kohti sitä kipua. Se, mikä sitä kipua sitten aiheuttaa, niin on tietysti ne yliliikkuvat nivelet. Eli ne menee aina sinne ääriasentoon, ja kun ne on usein ääriasennossa, niin sinne rupeaa vähitellen tulemaan kulumia ja sinne tulee kaiken näköistä kipua, koska ollaan siellä ääriasennossa ja nivel ei ole tarkoitettu siihen, että se on siellä ääriasennossa. Lisäksi sitten muu sidekudos on kanssa erilaista, eli joustavampaa. Eli lihakset ja nivelsiteet saattaa toimia eri tavalla, eli ne ei edes pidä sitä liikettä välttämättä nivelessä niin hyvin, että se nivel menee yli, mutta sitten tavallaan siellä ei tosiaan tule tukea sieltä lihaksistosta. Ja yhtä tutkimusta luin tässä juuri, niin siellä oli esimerkiksi siitä, että hypermobiliteettisyndrooma ja EDS-ihmisillä niin kävelytyyli on jo erilainen, eli sieltä tulee tavallaan sen biomekaniikan kauttakin ärsytystä vielä, koska se kuormitus on väärässä kohti, kun kävellään esimerkiksi. Ja koska tätä hypermobiliteettia sitten on niin kuin ihan laidasta laitaan ihmisillä, voi olla huippu-urheilijoilla, voi olla niillä, ketkä on kotona aivan niin kuin sängyn omina, niin esimerkiksi niillä urheilijoilla on hirveän paljon suurempi mahdollisuus siihen, että on jatkuvasti jonkinnäköistä urheiluvammaa, koska sitä keho ei tunnista kunnolla proprioseption ongelmien vuoksi, mutta sitä ei pysty myöskään treenaamaan välttämättä ihan täydellisesti siihen, että ne liikemekaniikka olisi hyvää ja että ne nivelet olisi hyvässä asennossa aina kun liikkuu. Ja sama on sitten tietysti siitä, kun lähdetään niin kun vähemmän aktiivisiin ihmisiin, niin samahan siellä tulee, eli niitä vammoja tulee helpommin ja sitä kautta sitten taas kipua enemmän, kun on vammoja. Toki sitten, jos ajatellaan, mikä muu siihen krooniseen kipuun liittyy, niin on se, että kun se hermostokin on pikkasen erilainen hypermobiileilla ihmisillä ja neuroepätyypillisillä, niin se tekee tietysti sen myös, että se kipu tunnetaan eri tavalla. Se saattaa olla sellainen, että siihen tavallaan tottuu jo siihen kipuun, mutta että sitä kipua on aina, eli se ei häviä se kipu tavallaan mihinkään. Ja kun sitä kipua on jatkuvasti, niin se liikkuminen saattaa tulla osalle tosi hankalaksi. Plus sitten on se, että jos sä joskus satutkin olemaan kivuton, niin se, että sä lähtisit liikkumaan, niin tulee se pelko siitä, että sä oot tosi kipeä sen liikkumisen jälkeen. Krooniseen kipuun, sit jos ajattelee, että mitä sille voisi tehdä muuta kuin syödä särkylääkkeitä, mitkä ei välttämättä toimi, niin se, että sitä kehoahan pitäisi lähteä uudelleen kouluttamaan sinne uusiin asentoihin, kunnollisiin asentoihin, niin kuin sanoin tuossa, että väärässä asennossa liikutaan ja sitten ei ole sitä asentotuntoa, niin sitä pitäisi lähteä jollain muulla tavalla kehittämään sitten sitä asentoa ja liikkumista. Ja tässä on monella ollut hyvänä apuna esimerkiksi painevaatteet ja ihotunnon kautta asioiden oppiminen. Ja sitten tietysti erilaiset tuet. Et jos ajattelee, että sun pitää jotain tiettyä juttua väkisin tehdä pitkään, niin sittenhän sun on vaan yksinkertaisesti siihen tuki hommattava, jotta se nivel ja lihaksisto siltä kohin ei ärsyynny liikaa. Yhtenä esimerkkinä mulla on tuolla työterveydessä vastaan tullut tosi paljon niitä, kenellä on tämän peukalon tyvinivelen kanssa ongelmaa. Eli se on löysä ja se menee tuonne niin peukalo keskelle kämmentä.
Ja se ei vaikka miten haluaisi, niin se ei pysy hyvässä asennossa, vaan se muljahtaa aina sinne sisäänpäin se peukalon nivel. Ja sellaisilla ihmisillä on tämä peukalon tyvi on usein tosi väsynyt ja kipeä tämä TNR-lihas tässä. Ja sama tältä toiselta puolelta sitten täällä on kipuja. Ja totta kai se nivelkin on kipeä. Ja näissä, niin kyllä mä tuolla varsinkin ihmisillä, ketkä joutuu käsillään töitä tekemään eikä ole mahdollisuutta uudelleen kouluttautua, niin sitten käytetään sitä käsitukea, esimerkiksi rannetuki, missä on peukalotuki. Ja se on siellä töissä silloin, kun se käsi on kipeämpi, niin silloin käytetään tukea, ja sitten kun on hyvä hetki, niin sit ei käytetä. Eli tukia voi käyttää sen kivun kanssa, kunhan vaan on niin kuin järkevä sen suhteen, että minkä verran niitä tukia käyttää. Koska se, että sä käytät tukea, niin se vie tietysti taas sitä lihasaktivaatiota heikommaksi, mikä taas ei niin kuin pitkässä juoksussa ole hyvä juttu, koska se heikentyy se lihas entisestään ja sitten se nivel ei pysy senkään vertaa paikallaan tekemässä sitä, mitä pitäisi, vaan että ollaan taas ääriasennoissa. Niin sen takia jo tukia voi käyttää, mutta niitä ei ehkä kannata hirveän pitkän aikaa käyttää, vaan aina sen tavallaan se ärhäkimmän jakson ohi ja yli. Pikaisena yhteenvetona vielä se, että se krooninen kipu on ihan oikeasti iso ongelma, hypermobiliteettisyndrooma ja EDS-ihmisillä ja niillä tietyillä osalla neuroepätyypillisiäkin. Ja vaikka ei olisi hypermobiliteettisyndroomaa, vaan olisi vaan hypermobiili ihminen, niin silti sitä kroonista kipua voi olla. Ja se ei välttämättä tule pelkästään sieltä tuki- ja liikuntaelimistöstä, eli nivelistä ja lihaksista, vaan se, että siellä voi olla sitä migreeniä ja suolisto-ongelmaa ja kaiken näköistä muuta ongelmaa, mitä se tuo mukanaan, tuo hypermobiili löysä sidekudos. Mutta mä fysioterapeuttina niin voin sanoa, että sillä, että lähtee sitä omaa fysiikkaansa kehittämään oikealla tavalla, ja se ei tarvitse olla isoja juttuja, mitä alussa lähdetään niin kuin tekemään, jotta sinne kehoon saataisiin sitä niin kuin tuntemusta ja se hermosto lähtisi kehittymään, jotta päästäisiin sinne oikeisiin asentoihin, niin kyllä se vaan on niin, että treenata pitää pienesti tai sitten vähän isommin, jos pystyy jo treenaamaan enemmän, mutta kyllä niin kuin tutkimuksissakin pitkälti on se, että ei siihen hypermobiliteettiin, siihen ei hirveän paljon muu asia niin kuin tuki- ja liikuntaelimistön kohdalla niin auta kuin se, että sinne saataisiin voimaa, kestävyyttä ja sit sitä asennon hallintaa, jolloin niin kun on mahdollisuus niitä kipuja vähentää sillä tai niillä.